Tervetuloa Palmuaseman hotelliesittelyjen pariin ja tällä kertaa ihan uuteen original Sokos Hotel Triplaan. Tän Helsingin Pasilaan Mall of Triplaan. Me ollaan esteettömässä huoneessa 826 ja näytän vähän miltä täällä näyttää. Tässä tultiin sisään ja tässä on sitten naulakot heti vieressä, on kahdella korkeudella, on myös tuossa matalalla. Ja sitten tässä on heti tämmöinen pöytä. Ehkä vähän hassusti heti oven edessä, mutta sitä pystyy kyllä varmasti sitten siirtää tästä seinällä haluamaansa kohtaan. Sitten on tämmöinen hieno jakkara tyyny. Näyttää, että siinä olisi vaan kolme tyynyä näin, mutta ihan tukeva se kyllä oli. Ja sitten tässä on heti ensimmäisenä kylpyhuone. Liukuovellinen sellainen. Mä mahdun tänne ihan hyvin sähköpyörätuolillani. Lavuaarin ääreen pääsee ihan mukavasti ja sitten tuossa on tämmöinen peili, mitä pystyy säädellä ja ihan kivasti pyyhkeet, tuommoinen ratkaisu, että pyyhekoukut on tuossa matalalla. Täällä on pönttö, sen ympärillä kaksi seinäkiinnitteistä tukevaa kahvaa ja sitten suihkusta taittuu penkki. Sitten täällä huoneen puolella tässä on väliovi naapurihuoneeseen, eli jos on isompi teurolle tai tarvitsee avustajalle tai kenelle tahansa vierekkäisen huoneen, niin niitä täällä on. Ihanat isot ikkunat. Tää on oikein niin valoisa. Nyt ei hirveesti valoa tuu, koska on todella kamala räntäsade ilma, mutta isot ikkunat kuitenkin, mikä on aina kiva. Kaksi erillistä sänkyä. Molemmat on sähköisesti säädettäviä selkänojan ja jalkojen kohdalta. Korkeus tämmönen aika normi, sitä ei pysty sähköisesti säätämään. Musta on ihana tietenkin, kun tää on uusi, niin tää on tällainen moderni ja valoisa ja tilaa mun tarpeisiin ihan kivasti. Täällä on vielä tää kaappi, täältä löytyy veden keitin ja en sellaista pientä. Ja täällä on itse asiassa henkarit vielä tälleen kivasti piilossa. Ei ihan hyvällä